Tervetuloa VPS-kupsottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelun päättynyt lukemin 0-2 ja paikalla molempien joukkueiden päävalmentajat Vepsilta Jussi Nuorella ja Kupsilta Jani Honkavaara. Jani, mitkä sun kommentit on ottelusta? No, sanotaanko, että ei oltu ehkä ihan parhaimmillaan, mutta se oli ehkä enemmän Vepsun ansiota, että Vepsu tuli ihan hyvin peliin. Vepsu tuli hyvin peliin ja oikeastaan ja eteni aika suoraviivasta, se aiheutti meille vähän ongelmia, että Vepsu voitti. Oli vahva ykköspalloissa ja aika vahva myös kakkospalloissa. Mutta sitten maali ehkä vähän niin kuin vapautti ja muutti meidän pelaamista. Ja sen jälkeen se jatkoi aika samanlaisena, että Vepsu eteni aika suoraviivaisesti. Ja mun mielestä oli ihan toimivaa, että kyllä Vepsu pelasi sillä lailla mun mielestä ihan hyvän pelin, että kyllä meillä vaikeita oli tänään ja joitakin läheltä piti tilanteita, jotka olisi voinut ehkä muuttaa pelin kulkua, mutta pitää olla senkin takia tosi tyytyväinen tähän voittoon. Kiitos ja Jussi sun kommentit ottelusta. No joo, kyllä me tietysti tiedettiin, että vaikea peli tulee, että tuossa tiukka SJK-peli alla ja kaksi päivää vaan välissä ja Kupsilla yksi ylimääräinen päivä siinä palautua ja sitten kun tiedetään kuinka laadukas joukkue Kupsi on ja ennen kaikkea niiden pallollinen pelaaminen, että aika vaikea päästä kiinni ja saada prässiä päälle ja sitä ehkä väsyneillä jaloilla, niin sillä niin kuin suht passiivinen ehkä lähestymistapa peliin meillä ja toisaalta se oli että mä vähän niinku hankaluuksia sen puolustamisen kanssa ja kupsin niinku miten ne pyörittää sitä palloa ja miten pelaajat liikkuu niinku ja vaihtelee paikkaa paljon, että kyllä me siinä oltiin niinku hankaluuksissa oikeastaan koko pelin ajan, mut siitä huolimatta niin kyllähän meillä siinä omat paikkamme taas oli. Kyllä mä nyt sanoisin, että ei meillä nyt ainakaan niinku vähempää taaskaan ollut niinku hyviä maalipaikkoja, mitä vastustajalla. Et kyllä me niinku oltais tänään jotain voitu saada ja sitten tietysti kyllähän sekin niinku aika paljon harmittaa se esimerkiksi vähän niin sanottu, että ei me saatu yhtä rangaistuspotkua, mikä meidän mielestä oli kyllä aika selvä ja mikä tuosta nyt videoltakin jälkeenpäin vähän katsoi. Kyllähän sekin nyt kismittää, että siinä olisi ollut mahku päästä niin kuin peliin mukaan, että oltaisiin päästy ehkä maalin päähän, jos me oltaisiin tehty maali siitä. Mutta niin kuin mä sanoin, mun mielestä paikkoja oli taas tänään kuitenkin ja, mutta ei me nyt saada niitä maaleja aikaiseksi. Silloin tietysti ei voi voittaa pelejä. Mutta kyllä täytyy niinku myöskin se sanoa, että kummaskin maalis, varsinkin se toinen maali siihen heti tokan puolen alkuun, niin kyllä se menee niinku heikkoa puolustamista. Meillä on niinku ihan tarpeeksi jätkiä pallon alla ja puolustamassa niitä tilanteita, mutta silti niinku päästetään vastustaa tekemään maalia, mutta toki aina väli pitää antaa vähän krediittiä siitä, että se on myöskin sit laatu tehdä niitä maaleja, että mihin me ei sitten taas tällä hetkellä pystytä, että vaikka me niinku saumaan ja saadaankin. Kiitos ja onko lehdistöllä kysymyksiä? Viskoosissa on nyt sitten eka liigapeli tänään, mistä lähti se päätös? No Jono on tietysti tuossa ollut jo pitemmän aikaa niin sanotusti valmiina ja on niin kuin ollut niin kuin hyvä moodi niin kuin päällä treeneissä. Ja kyllä me koko ajan ollaan tiedetty, että meillä on kaksi laadukasta tasavahvaa maalivahtia. Ja kyllähän sitä niin kuin aina joka pelin jälkeen niin kuin tavallaan mietitty, että milloin on paikka tai onko paikka vaihtaa ja nyt sitten päädyttiin siihen, että nyt on aika. Tuossa oli aika pitkä palaveri pelin jälkeen Kopissa, mitä teemoja siellä oli? Joo,
pitkä ja pitkä, ei siinä nyt mitään ihmeellistä ollut. Että tietysti nopea muutama sana pelistä, mutta lähinnä nyt se, että tässä on nyt breikki tulossa ja käytiin vähän sitä läpi, että mitä nyt, että joukkue lähtee nyt kuitenkin sit huilimaan vähän, että käytiin myös läpi sitä, että mitä kaikkia juttuja pitää tuossa noin niin kuin tauon aikana sitten jokaisen niin kuin henkilökohtaisesti tehdä ja muuta, että sen takia se varmaan venyy vähän pitemmäksi tuo palaveri. Sitten koko ensi viikko on vapaata? Joo, ensi viikko on huilata. Jos ei muita kysymyksiä, päätetään pressi tähän. Kiitos. Kiitos. Kiitos.